täytyy sanoa, että mua nauratti monessa kohdassa. Oli niin nerokkaasti hoksattu, että näinpäs tämä käännetään. Samalla seurattiin alkukieltä ja samalla mentiin boksin ulkopuolelle ja tosi kekseliällä tavalla ilmaistiin monia asioita. Et luukokemus synnytti semmoisia ihan erilaisia tunnereaktioita kuin se vanhan käännöksen lukeminen just sen takia, että se perustui se tunteen herääminen niin ikään kuin siihen ymmärtämiseen, eikä siihen vaan, että joku on kaunista sanahelinää. Olen kokenut, että mulla on ollut tässä tärkeä rooli, että se ei ole todellakaan merkityksetöntä, että miten mä ne sanat sinne asettelen, ja toivon, että mikään kohta ei olisi ihan käsittämätön. Kääntäjän on pakko tehdä ne ratkaisut. Ja joissain kohdissa varmasti niin kuin aikaisemmista ratkaisuista ollaan otettu etäisyyttä, mutta jos mä nyt kokonaisuutta arvioisin, niin en mä sano, että tämä nyt niin kuin radikaalisti on jonkinlainen suuri uudelleen tulkinta. Kyllä mun mielestä kokonaisuus on mukavalla tavalla semmoinen raikas ja helppo lukunen ja semmoinen, jossa ei tarvii niin kuin joka virkkeen jälkeen varmaan niin kuin pysähtyä sen kielen vuoksi siihen, että mitä se tarkoitti. Että kyllä tässä on pyritty tekemään niin ymmärrettävää ja selkeää käännöstä kuin on mahdollista. Ja mun mielestä siinä on onnistuttu. Vanha käännössä on semmoinen vanhanaikainen kuvaputki TV:stä. Kuva on vähän semmoinen pullistunut ja mustavalkoinen. Ja nyt tämä on niinku tämmöinen uusi, iso, litteä HDTV, tämmöinen niinku tarkka resoluutioinen, missä näkyy niinku ihmisten ihohuokosetkin. Niin sillä tavalla päästään niinku ikään kuin lähemmäs sitä, että mitä siellä tekstissä oikeasti sanotaan ja mitä ne Paavali ja Jeesus ja muut halusivat oikein viestittää. Helppo lukea. Ja sitten mä tykkään tosi paljon siitä, että siellä on niitä taustatietoja linkitetty ja on alaviitteitä ja selityksiä, että hyvin monipuolinen ja paljon informaatiota antava. Ja mä todella tykkään siitä, että se ei ole täsmälleen samanlainen kuin aikaisemmat, vaan rinnakkainen käännös, niin että voidaan sitten sen pohjalta vertailla. On hyvä, että on olemassa monenlaisia käännöksiä ja tämä on nyt sitten niin hyvin tehty kuin mahdollista. Tämä on tuore, hieman erilainen. Alkukielelle uskollinen, joka on mulle itselleni todella tärkeetä. Et ihan nämä eksegeettiset peruselementit, että lähtee siitä kommunikointiprosessista sieltä ja sitä kautta löydetään se merkitys ja vastine tähän meidän omaan aikaan. Niin tämä on ollut se tavoite, jota olen itse halunnut, jonka puolesta itse olen halunnut tehdä töitä tämän viimeisen 2,5 vuoden aikana. Ja näen, että me ollaan siinä kyllä onnistuttu ihan hyvin. Minusta tässä käännöksessä on erityisen hienoa se, että siinä on oikeasti otettu huomioon sekä kreikka että suomi. Siinä ollaan hirveän tiukasti koko ajan alkukielen äärellä ja toisaalta sitten kysytään, miten nykypäivän suomenkielinen lukija sen ymmärtää. Erityisen tärkeää on minusta korostaa, että tämä on käännös nimenomaan alkutekstistä. Tässä ei lähdetä parantelemaan 92, ei modernisoimaan jotain yksittäistä sanaa, vaan otetaan kreikankielinen teksti ja käännetään sitä. Lähdetään aivan alusta lähtien liikkeelle. Mä oon ainakin itse työskennellyt sillä tavalla, että mä oon lukenut vaan sen alkutekstin ja sitten sen ehdotetun käännöksen. Paljon mä olen kyllä myös pitänyt mielessä sellaisia asioita, että mitkä asiat on vaikka vaikeita rippikoululaisille, mitkä asiat tuntuu olevan niin kuin selviä tai ei selviä seurakuntalaisille. Että semmonen, tietysti semmonen tuntuma siitä, että miten tätä käytännössä meidän kirkossa käytetään. Musta UT2020 on siis, se on tällä hetkellä niin kuin paras raamatun käännös, jonka mä tiedän. Se on ihan niin kuin huippua. Ja on ollut niin kuin kiva tehdä työtä sellaisten huippuasiantuntijoiden kanssa, mitä meillä on ollut. Niin käännöstiimissä ja ohjausryhmässä on aivan huikeeta. Ja lopputulos on niin kuin, se on vaan niin hyvä.